kaikille, mä oon Moukku ja tänään me koitetaan rakentaa mun tonne kotiin oma sänky. Mitä hittoa sä Moukku täällä tähän aikaan aamusta jo teet videota? Voisit kysyä ensin meiltä, että onko se ok? Ai, sulle pitäisi rakentaa sänky. Hoidetaan sellainen. Tää on valmis. Tässä on Moukun sänky. Siinä on Moukku. Se on peitossa. Siinä sänky. Laitetaan Moukku takaisin. No, täällä on tällainen oleskelutila ja ruokaa. Ja täällä alla on, ei teitä. Täällä alla on tällainen tila. Joo. Näin. Kiitos avusta ja moi!